Me ei kerta kaikkiaan voida ajatella niin, että me pärjättäisiin vaan täällä. Että jos me näitä omia pikkujuttujamme täällä tehdään ja täällä niin kuin toisillemme palveluja myydään, niin se ei ole se homma, millä me selvitään ja millä me pärjätään. Et mun mielestä on kauhean tärkeää nähdä se, että me tarvitaan toisiaan, me tarvitaan koko Eurooppaa, eikä sekään riitä, vaan globalisaatio on semmoinen asia, että se koskettaa meitä kaikkia. Ja mä oon varmaan niin kauhean utelias, että mä haluan nähdä, että miten niin kuin muilla menee ja mä haluan tutustua muihin. Että mulle se kyllä ehkä eniten merkitsee niin kuin semmoista suurta mahdollisuuksien yhteisöä. Jos halutaan, että ihmiset olisivat pidempään töissä, niin silloin pitäisi sen työn joustaa. Ei pelkästään työnantajan ehdolla, vaan myös työntekijöiden elämäntilanteen mukaan. Siis koko elämänkaari pitäisi ottaa huomioon. Nuorena mahdollisuus opiskella, kehittyä, mahdollisuus silloin kun on pieniä lapsia, niin joustaa sen perhetilanteen mukaan. Sitten mahdollisesti kun on vanhat vanhemmat ja muuta ja niitäkin joutuu hoitamaan, niin mahdollisuus taas sitten joustaa siinä tilanteessa. Ja jokaisessa tilanteessa täytyy olla mahdollisuus kehittyä ja kouluttautua ja uudistua työssään ja mahdollisuus vaihtaa myös töitä.